laukausta ja Agiri näyttää keskittyneeltä, mutta Mäkelä se on, joka laukoo. Laukoo kuitenkin yli maali. Lindfors, Stenius, laidasta löytyy Agiri. Agiri leikkaa siihen sisään, sitten lähtee kokeilemaan laukausta. Laukoo kuitenkin yli maali. Napakasti lähtee Agirin yritys ja vähän Mika siinä. Jesse Salolta tulee lupa. Lähtee Tykkyläinen vauhtiin laukoon, mutta laukoo muuriin päin Matias Lindforsia. Pitkää sivuraja heittoa haetaan tästä tilanteesta ja sieltä tulee myös jatko maalilta. Edelleen pallo pelattavissa. Suhteellisen optimi etäisyydeltä Agiri laukoo ja laukaus tulee sieltä jostain muurin läpi tai ohi, mutta ei ongelmia Maanojalla. Stenius. Paavolan keskitys. Mäkelä on nyt vapaana, mutta ei pääse kunnolla pallon päälle. Terävä pinkoo pallon perään. Paavola tulee puolustamaan. Terävä pelaa nopeasti boksiin. Rahimi maalin eteen, missä pallo lähellä se käy, mutta KTP kuitenkin selviää ja kulmalla jatketaan kyllä. Sieltä ei kuitenkaan Rodriguez pääse puskemaan. Ramadinga ei vastaa Rodriguez. Rodriguez pääsee vielä uudestaan palloon. Vieressä on Kurvinen, mutta Rodriguez haastaa itse, tulee boksiin. Pelaa Terävälle. Terävä sieltä välistä ja edelleen pallo pelattavissa. KTP kuitenkin, Paavola liukuu palloon. Ei ole oikein saanut mitään aikaiseksi vierasjoukkue tässä toisen jakson aikana. Jälleen on lähellä ja vieläkin on Rodriguezin paikka tolpassa. Käy Terävä laukoo yli. Ja nyt selviää kyllä KTP tuurillakin tästä. Todella lähellä on PK:n 1-0 johto maali. Nyt lukee Nurmos tämän äärimmäisen hyvin ja käynnistää saman tien KTP vastahyökkäyksen. Tykkyläinen pinkoo vieressä. Nurmos levittää vasemmalle. Siellä on Mika. Mika pelaa Steeniukselle. Stenius nostaa, mutta nostaa maalin yli. Vapari paikka ja kuka laukoo? Mäkelä se on ja laukoo maalin yli. Rahimi ei ihan pääse sieltä tulemaan. Vähän liian kova kosketus. Paavola laitaan. Sieltä löytyy Mika. Mika olisi mahdollisuus keskittää. Mika lähteekin laittamaan Masalaa palloa sinne maalille. Tee Torvonen yrittää vielä toisen kerran. Pienestä tilasta lähtee. Lyhyenä pelataan. Vesiaho laukoo, mutta ei. Laukoo ohi pelaajille maalin edustalla ja sen jälkeen pistetään palloa liikkeelle. Lindfors laukoo, mutta laukoo maalin ohi. Finnes pysyy pallossa. Mika boksii. Mäkijärvi pienestä kulmasta Maanoja torjuu. Vesiahon ristipallo. Se on loistava. Mäkelä haastaa, mutta hyvin pelaa jälleen Hussein Mohamed. Nyt häneltä kuitenkin heikko purku. Mäkijärvi saa jalkaa vapaaksi. Tarjoilee taustalle Ramadingoi. Palomme! David Ramadinga ja lukemat 0-1. Huhhuh, mikä tykitys! Järkyttävän komea maali ja sen iskee vieraiden kapteeni David Ramadinga 3,5 minuuttia ennen ottelun loppua. Jälleen Mika ja Finnes siellä. Nyt saako sieltä PK-pallon pois omalta kulmalta? Ei saa vieläkään. Ei saa vieläkään ja näin se on Jesse Salon pilli. KTP voittaa tämän ottelun ja se voittaa myös ykkösen runkosarjan. Pari minuuttia ennen varsinaisen peliajan päättymistä. Kapteeni astuu esiin David Ramadingain osumalla. KTP hakee pisteet Pilla ja Mäestä lukemin 0-1. Ja tällä tuloksella siis KTP varmistaa runkosarjan voittonsa ja varmistaa sen, että viimeinen kamppailu pelataan Arto Tolsa-areenalla TPS vastaan.